Kainosta. Minä lasken muurahaiset keittiöstä ja revit tapettia seinästä, yeah. Olen ollut täällä pitkään, aivan liian pitkään. Päästäkää minun pois kalliosta, minkään vaikka maalle kalliolle. Korvista pääsis keskustaan, sieltä takaisin Kotkaan. Mut kuinka voisin uskaltaa, kun et kohdi ulos ovestaanikaan. Juhu, yeah. Olen ollut täällä pitkään, yeah. Aivan liian pitkään. Päästäkää minun pois kalliosta, viikään vaikka maalle kalliolle kukkulalle. Päästäkää minun pois kalliosta, pornotopian poikakin nyt tulta Euroopassa. Rakkaat ihmiset, ihan pieni Gallup-kysely tähän väliin. Tämä on juuri nyt ensimmäistä kertaa ikinä Happoradion keikalla. Voitteko nostaa kädenne ylös? Jatkokysymys. Missä helvetissä te olette olleet? Kohta 900 keikkaa. No mutta saatte anteeksi, kunhan ei mene toista 900 ennen kuin taas tulette. Hienoa, että olette paikalla. Ja erityisen hienoa tietysti ne, jotka ovat ennenkin olleet. Joka on käynyt vähän turhankin paljon keikoilla. Onko se ihan terveellistä enää? Aki tykkipaidassa, arvostan sitä. Hyvät ihmiset, rummoissa Markku Defrost! Bassossa Rakkauden Jarmo! Koskettimissa Klaus Suominen! Joku näistä öistä, joku näistä teistä vie minun pois kalliosta. Ja rakennan minä majani kauas pois. Päästäkää minun pois kalliosta, viekää vaikka maalle kalliolle kumpulalle. Päästäkää minun pois kalliosta, pornokoppia poika kiinni. Päästäkää minun pois kalliosta, mikä
tulossa sellainen tilanne, että meidän on tästä lähettävä Valkeakoskelle. Putki punaisena olisi ollut kiva jäädä tänne teidän kanssa juhlimaan. Jos olisi oikein tuuri käynyt, niin ehkä olisi taas saatu selviä selänteen kanssa. Se on kuitenkin hyvä.